niin. Sitten ottaa, kun mä saan tämän vähän pitää. Nämä on pikkua, kun näitä on kätevä nostella. Nyt täältä auton perään. Täällä on nyt kaksi akkua. Niin, akku paikalle ja kaksi. Jouni tarkistaa, oliko minä kolme. Siellä on kolme akkua. Tuolla on mikko. Ja tarkista vattiin käymään ja näin se siinä kamaa. Terveet! Ei ole laakeri mitään! Terveet! Ja täällä ne nyt sitten ne kama-akku nyt otettiin irti ja se viiään nyt tässä on. Tämä on minun omasta siitä tai sitä. No se on sitä Hanskin laajottamasta jo vanhasta. Tuosta kyllä on vanhasta. Aggregaatisi, että se on se toinen, jonka hän toi eilisäpäivänä. Ja, mutta siinäpä olikin veet ollut pois, tietenkin pitkään käyttämättä, ja nyt se olikin, se oli ihan tyhjä. Kumpikin on ihan tyhjä. Ne on kaput todennäköisesti, kun ne on niin vanhoja, mutta nyt minä otan ja lähden käymään akkutalossa ja katsotaan, mitä niille voidaan tehdä. Ja siellä kama on tuolla. Kama ottaa siellä, jos me tänään saadaan se puolen päivän aikaa vietyä, vaikka tuonne aluksiin sisälle otetaan entinen sitä. Se huolto on menevä pois. Ja tässä se tyttö tuulessa katselee, kun siinä syystuuli juksia ulvuttaa. Näin. Missä tuolla satatummassa taas oli johonkin talloon murtaanut. Joo. Viety
omaisuutta, rahaa ja ampuma-aseita, 4 niin, tappaita. Joo, oli kiväärit ja pistoolit ja kaikki jumalauta vietti. Tuossa on Leenalle. Leenalle. Joo. Pääs. Joo. Hyvä. No niin, täällä on kalustua rannalla ja nyt pitää sitten tämä saa alas, mutta sitä pitää ottaa alalta ensin sitten niitä entisiä tänne ylös. Tämmönen, katsotaanko miten tätä käy. Lateella siellä hieno 115 versio. Kyllä. Ja, tuolla kaapassa. On. 115. Niin, se pystyy. Jaa. Olen vastannut semmoinen. Oliko sininen? Eikö punainen kangasälä? Ota. Ei. Nyt tulee täältä. Tänne tulee. Pitäkää hakea. Leena. Eikö nostakaa sitä päätä vaan no, se tulee nyt heissä. No ei se tulee. Pitäkää kiinni nyt sitä. No. Nyt se on. Siihen nyt tulee tippa tällä puolella sen rataan ottaa siihen pollariin kiinni. Oota, mä siirrän vaan. Katsotaan, ettei lankku tipaa. Ei, ei tipaa, kun mä siirrän lankkua tänne päivään. No niin. Vieläkin on siinä, se on ne pollari. Mistä? Nyt tulee kohta toinen rata. Nyt on tämä toinen rata pollari. Pitää saa tätä kunnon nyt nousee. Joo, okei, okay. Nyt vielä. Mihinkä vielä? Minä tulin. Nyt tipahtaako? Nyt. Keskemmäksi. Se lähti se muovi sieltä nyt katu pois. Keulahtaa. No niin.
Keulotako tänne päin? Nosta, Jouni, sinäkin keulan puolelle. Ota keulan. Otatko se nousee tämä lankku mukaan? Tietä, menee. Kyllä tämä nyt jo pysyy. Hyvä. On täällä siihen. Joo, ei haittaa. Selvä. Sehän on jotain. Päätä pyörä. Se on kaikissa samalla. Jaa. No niin. Täällä on se uusi hanskeltautunut, kun ne on tuolla paikallaan, kun tarvitsette kun kääntää se sitten oikein päin. Mutta nyt mä vaan puille tuosta tämän vaihtoon menevän koneen. Köyven kiinni ja pojappa siitä. Sitten kokeilee sitä nostaa. Saapa nähdä mitenkään. Nyt odotan tätä hyvin. No niin, tätä on se hanskilta saatu vaihtokone nyt tässä paikallaan. Nosti sen siihen ja tuohon tuota pakaaria, kun pakaari on eri paikassa. Täällä on äänenvaimenta ja täällä. Tuohon pitää tuonne metrin matkalle saa pakaari, pakoputkisi. Sitten se, siinä se sitten pitäisi olla. Näin. Tässä olisi pitäisi olla blogi. Niin, se on sille. Tää pitäis olla laitossa. Niin. Pelastus. Onko Joonille hansku? On tuonne ove. On mulla tuolla katon perässä. Ove se. Mikä tässä nyt? Tämä pitää tuosta pois. Kenen se on? Se on Patel. Tai tämä. Tämä on. Se on se bensa tuon masi. No, onko tämä nyt ylimäärä? Se on. Tämä on ylimäärä, niin ne eivät nyt kiellä. No niin, lankku parempi. Onko törkeä, paljon niin, parempi. Joo, joo. Nyt täällä halataan se toinen. Huhhu, tämä haisee pelissä. Tätä pitää kiinni, ei me voi totta tulla. Totta kai me pidetään kiinni. Ei me ylläpäällä pitää meidän köysit. Ei me nostamalla, kun hiissa on. Niin vaan, ei mennä yllä kejehtuun yhdessä. Ei, mutta me otetaan täältä. Lähtee vaan. Mutta pannaan kiinni, jos saatte tämmöinen setti.
sekkaa. Minä niin, vaatit niin. Tähän. Mä käytän kun tästä hiisaa ja täältä pitäisi kiinnistää tähän tuolla. No niin, ota. Hiisaa. Tää sinne. Ja mä en tiedä mitä nää tarvitsee, mutta enää on vielä oksissa. Niin... No niin, lähtee. Hetkinen, kun sais... No nyt, nyt se kohta menee yli tuon. Ennen. Ei vaan tuo rengas tulee sitten. Nyt. Ei se. Ei se tämä... Ei, nyt lähti lankku. Niin, nyt. No joo. Kun siellä olisi pitänyt joku liukas olla. Ei se ottaa se lankku nyt siihen kiinni. Ei, se, ei tästä tämmöinen. Ei se kato, se lankku lähtee sen mukana ei, nyt. Ei, eikä siellä kato tuohon. Se lähtee tuohon. Tuota, annapa tuohon tuota, niin tuommoinen... Hetkinen. Hyvä, nyt on. Otatko nää siitä ihan pikkusen? Mä otan tuon varpaan, se on muuten mukaan se viti. Täällä on tilannut. Joo. Joo, nyt. Hyvä. Hyvä. Kato, nyt käy ja oven tuolla. Hyvä, että hetkinen tuo voomi kyllä. Tuo. No sitä mä just... Ei vaan se menee, menee se siitä voomi. Menee se nyt siitä läpi. Nyt tuota mä... Täältä nostaa kyllä nyt tänne päin eteenpäin. Nyt on rengas tällä puolella ylös. Nyt se mulle ehkä no pystyy. Nyt. Mikä saa? Ei se joku peli. Se eikö täällä ole niinku lanka? Sitten on. Ei, nyt se on siinä niinku... Tulolla vaan... Sitten kun jos tästä ei laki kammeta. Oota, kun mä pääsen hatikolle. Onko se Leena? On. Sano työntää tuolla. Siellä pakari, kun täällä kaije ottaa seinään kiinni. Ei tämä aivan, ei ole mahdollistakaan mennä. Tämä yläkaije on kiinni. Seinällä kiinni. Ei täällä ole mitään mahdollisuutta mennä. Narot näin. Nyt se nostaa ihan pystyyn. Ja nyt. Hyvä. Mitä? Joo. Ja sit tuohon seinään ota. Joku. Tässä tuota alhaalta päin vähän pyöräyttää tuota nostaa sitä pöriä. Jättää seinään. Otta. Ei oo kohdalla. Nyt on rengas hyvä. Nyt kyllä. Nyt on jo pyörät pitää tuota jarrutelle. Nyt saa tämmöstä kiinni. Mä saan tänne. No, nyt sinne alaspäin, niin pyörä tulee. Vittu, että oli paino. Ristos, että oli paino. On se aika justiinsa tuo. Helvetti, onko selkeäkin. Mennään kai tuon lankku tuosta, niin mennään kai sen jatkamaan. Eikö ne nyt
köysi pistää tuossa. Niin, joo. Se on ihan sama kumipäivä. Ja vedäpä se lankku tänne. Vahvempi se olisi ollut tuota alumiinitikasta, jos se näin päin kerran voi kyllä. Ja se ei notku. Niin, mutta se notku, kun se on, siinä on esteitä tuossa. Ei voi, eihän siinä ole esteitä ollenkaan, kun kääntää sen toisin päin. Mä saatana, kun tuo ei anna periksi tuo alumi. Miten tuo ähistää vielä tuo putkikitus? No tuo helvetti, tuo luista tuo putkikaitistus. Nyt täytyy tämä. Tämä on tuonne. Tämä voi todella aamiin. Pitääkö käyttää, käännäkö mä tätä lautaa? Tuota vähän tuonne. Tänne. No niin, hyvä, hyvä. Hyvä, hyvä. Oi saa. Kato, perkele, Pertti tuolla. No niin. Naru on. Nyt ottaa naru sinä tuolla. No. Painapa sitä. No niin. Masille ja jos se masi, sillä on joku huoltomies tuttu, jos se katsoo sitä ja voiko sille mitä tehdä sitten. Niin semmoinen. No niin, tässä se on sitten meidän vanha palaveli. En tarkoita Timppaa eikä Penttiä eikä muita, vaan tarkoitin tätä konetta. Tämä menee nyt huoltoon. Ja mastajien alaka. Ottaa parempi. Piikon klipin, kun on tänäänkin harja. Aina on näitä harjakaskahaveja, ei muuta ole kuin joka päivällä. Koneiden vaihto on viikot nyt. No niin, portaat on laitettu paikalleen tänne konehuoneeseen. On tuolta pultattu yllätä kiinni. Ja tässä nyt sitten alkaa seuraavaksi tämä apukoneen generaattori, mikä Vuokila Hanski, Saati Hanski, teki tämmöisen laajoituksen, kun se meni se edellinen, meni huolto. Mutta nyt on akuasennusta tähän, tämä uusi akku, se akkutalosta. Akut aina akkutalosta, sehän nyt on selvä juttu tietenkin sieltä. Sehän se nyt on meillä ollut täällä vuosikymmeniä Oulussa se paikka, joka akkuhommat hoitaa. Mutta onpa täällä nyt meillä tämä... Tämä aggregaatti täällä onkin meillä entisen pakoputki on tuolla, nyt minä sitä käyrävää taivutin. Ja nyt tähän on laitettu, oikein viksusti onkin laitettu, täällä on kunnon äänenvaimentaja tähän asennettu. Ja nyt tämä äänenvaimentaja päästä tulevat. Tämä pakoputki täällä menee valoisuus vähän heikoksi, mutta tästä tämä mun pitäisi nyt sitten tähän semmonen taipuisaa pakoputkea. Saahan tämä sitten takaisin tähän putkeen, joka menee sitten tuonne meidän korsteen. Että tämmönen oli. Mutta hyvällä mallilla näin pitkällä on tämä nytten tämän koneen asennus. Ja eiköhän se, kun mä pantun akun ja tuohon putkepätkään, niin sitä sen saa käymään. Ja sitten
Sitten sitä alukseen taas tulee sitten sitä virta. Tämmönen on kama, kämä, hyvä näin. Niin, se oli tämä portaikko, joka siinä piti käyttää silloin pois, ja Leena siellä huuttaa jotakin. Joo, kerro. Täytän tuo rasvarässä. Hyvä, se on hyvä. Nyt saa tuolla, tuo se on. Tuo on oikea puhetta. Joo, että täyttää nyt se rassinpanneesta ekologista kalasta peräsi olevaa rasvaa, niin saa se sitten tuo boksiin. Niin siellä on boksin talinauhalla sitten hyvää siellä taas sitten. Sitten siellä pystyy se pyörimään tuolla se meidän akseli sitten tuolla. Siihen vaan nyt se menee niin pimiin. No niin, ja sitten oli kytkettävä tähän tämä maadoitusjohto tähän vasta tänne saattuun aggregaattiin. Ja siitäpä se oli hyvä, kun siinä oli noita, joskus ostettu noita lajitelma, noita rikkoja, niin saatiin siihen sopiva rikka. Ja Leena sen laatikon sieltä komentosilta haki, ja siinäpä se nyt sitten maavirta. Tai maadoitusvirta pitää ne sanoa. No niin, täällä alkaa olleen siinä akku on sillä paikalla, pitää se vielä panna kiinni ja sitten vain tuo pakoputki. Tuo se pitää siihen meidän sitten saa, että se saa liitettyä siihen. Eiköhän se siitä. No niin, akku on siinä akkutalosta saatu, joka on laitettu jo sinne paikallensa. Ja nyt sitten tässä on sekin. No, Paavon piti panna se nyt siihen vähän mustekalalla kiinni, mutta se on vähän toistaiseksi semmoinen. Sitten tuo pakoputki homma, se meillä jää vielä tähän ottamaan sitä, kunnes minä sen saan jostakin siihen hankittua. Se on taas jostakin siihen sitten löydettävä, ja kamaa siinä olisi muuten. Siinä on tuo sammutus- ja käynnistysvipu, ja kaasu pitää olla niin täysillä, jolloin kun se virtaa tuottaa, että sieltä tulee täydet jännitteet, mutta siihen nyt ei ollut, siitä on jousi poikki, niin parempaa kostia, vaan se on tuommoinen lanka ja sähköjohto, joka on siirrettynä kapulalla kierretty. Tämmöiselle se näyttää nyt, ja täällä on vähän täällä tämä se on tämä pakoputki, tuo se pitää saada, tuo on sitten tuommoinen jatko. Jatkoputki tuo, tämmönen. Mutta hieno lähes, mukavalle se näyttää ja tuntuu hyvälle, kun saatu, kyllähän sen oli pojillakin kovaa, tuli nosto. No, 100 kiloa pitää sitä, tästä 100 kiloa pystyä nostamaan. No sillä lailla, joo. Jos mä nyt on riittävä. Kokeilla, juu. Saa tuo ja nyt sitten tänne. Miten se virkelee? Äärimmäinen. Minä katkaisen paljon. Tässä on tuossa tuo rauta, niin tuo. Miten se saa? Menemään tuota sitten hetkinen. Onko tuo pitänyt? Perkele, eikö tuo mene siinpä? Kyllä se pitää mennä. Tuosta pannaan se. Nuo voisi saada kyllä poiskin. Tuosta putken kiristäjällä kiinni. Tuo saisi ottaa pois se kärryä. Kärryä sinä kun on kärryä se aika kyllä se siinä. Tuo pitääkö mun saada tuo lipari? Pitää se saa, ei se siitä muuten lähe. Ei se siitä lähe millään sitä.
Siihen, ei se vielä, se on kiinni. No, kato. On se kiinni. No voi. Miten no? Takertu. Semmoinen. Mä en oo takertu. Tämä jossain tuohon ja sitten mahtuuko siihen tänne? Pelkän se pitäisi saada tuo pitemmän, että se saisi tuolta letkuun siihen. Niin pitää. Mitä saada tämä kuule pitemmän? Täällä sitä on sitä käyrää. Sitten oli sitä pitkästi. Jo 2 tuntia tämä kesti meidän hakkia Oulusta, ympäri Oulu, Jukolan kujalta. Ja on käytös siellä tarviketurilla. Ja sitten ajettiin puuiloja. Puuilosta. Sitten ei se ollut kuin pikku pätki. Ja sitten se löytyi kuitenkin, että olisikohan motori. Se motori oli, vaan siellä oli tämmöinen käärmeen mittainen. Tuon väliin, kyllä siihen nyt metri menee tuo. No niin, tämmönen on. Sinne pitäisi saada nuo putken kiinnikkeet tuonne alle. Ja se pitäisi olla tämä liitos kyllä saa pitäväksi, ettei saa tuonne pakokaasut. Kun tämä joutuu, tuossa on tuommoinen rauta, joka pitää tuota äänenvaimentajan paikalla. Siinä on vähän mulle ainakin ongelmia. Vaan me yritetään se jotenkin ratkaista. Eikö ääne siitä jotenkinhan ne on ratkennut. Ja kaipa se sinne pysyy hyvä tarpeeksi. Että tämä nyt mun löysätä vähän, että saadaan tänne. Tänne vois panna sen. Tänne vois panna tuota vähän sitä. Sitä mitä se oli se matto sitä. Tuo. Täällä on se. Tuo mun tekis mieli laittaa sitä. Niin mä laitan. Ootapa, mä otan siitä. Minäpä siitä otan tuolta kuu. Riittäkää tätä valoa. Niin kuin tuonne panin tuo putken kiristäjän tuonne taakse. Mutta kun tässä on tämä, tuossa on, tuohon jää tuommoinen vähän niin kuin rako. Se, kyllä se nyt tietenkin siihen voi kiristyä jotenkin. Se on vähän semmoinen vaikea, kun se loppuu se putki. Se on 5 on leikattu ja Voi sentään. Tuohon mun pitää panna sitä mitään mattoa, kunkumimattoa, mitään lie sen nimeen. En tiedä, jotakin se on semmoista mattoa, mikä lämmöstä vulkanisoittu. Näpaa sitä siihen putken kiristäjän alle ja katsotaan pitääkö se sitten. Näin, kokeillaan semmoista. Sillä. Ja Hans Langari on täällä hyvin tarkkana, kattoo silmät tapilla. Mitä? No, en näe täs. Häh? En näe täs näe mitään. Säältä. Säältä tuo on ananukka. Missä ne sakset on niin tuu? Olikaan tämä oikein. No sitten se on väärinpäin, jos ei ole. No niin, siihen se nyt sitten. Minä olen vääntänyt tuo ja minä panin sitä tää lämmössä, kun se pitäisi tuo kankaa sitten. Ja laitan nyt, ne on käännetty niin nuo putken kiristäjät kiinni, kun pateen voimilla jaksa. Mutta nyt siihen pitää ruveta käyrää tekemään sitten siihen ja panna tuo ylään. Näitä putkia tuota. Ei mitä saa, niitä ei saa pienempinä, mutta me katsotaan tuosta ja miten me tämä, mennäänkö tuo päälle vai alle, tiedätkö kun mihin suuntaan mä menen, mennäänkö tämä, on tuossa varaa, mutta mä ei kyllä taida mennä perkele tuonne sisään, oliko mulla se leikattu pätkä? Tuosta noin.
Ai, mikä rahkajalla. Lonkka, voi. Voi voi sitä lonkkaa. Täällä on kaikki matot mulla. Käsi katoo. Eikö vois tuota roskista vähän? Pidäpä sitä putki enää. Tämähän saa sinne sisälle. Sisälle tuosta meni. Perkki tuli. Siis tämä ei tämä tuu menemään millään. Ei kumpikaan. Nämä on samaan paikkaan. Miten ne voi olla? Ei. Ei sen pitäisi olla tämä samaan paikkaan. Onko täällä sitä sisällä sitä? Vittu. Annapa siinä on se. Joo, tämä alapäähän se nyt on kyllä kiinni ja siitä se luultavasti pitäisi, mutta sitten kun tämä putken käppärä menisi tuonne ja siihen sinä kävi sitten ikään sitä. Niin nyt on kuitenkin toinen päällymittaa pienempi, mutta kyllä ne on niin samaan mittaisia, että tuon pitää joku suppari olla tuon liitoskohtaa. Siihen pitää olla semmoinen supistaja, että se saa kunnolla tuonne sisälle. Ei tuo oikein pysty, ei tuo uskalla luottaa. Sitä voi tulla sisälle ikävät pakokarut. Ei se ole kiva ollenkaan. Ei semmoinen ole kiva. Siinä voi käydä huonosti. Näin. Siinä se kamaa ottaisi. Kamaa nousi.